Arto Lauri 256 Pennanen. Maailma saa nyt irti ihan... Ammattitason ydinalan rikollinen. Kovalla rahalla pelaava miljonääri. Katsotaan, mitä hän sanoo. Tämä on kaveri nimeltään se Petrus Pennanen. Kuinka vaarallista ydinvoimaa? Katsotaan pian pätkä hänen selittelyänsä. Pitäisiköhän minä luvuttaa tästä, että me heittelen ihan omat päästä. Heti herättää luottamusta. Hän heittää omasta päästä näitä juttuja. Joo, joo. Arto ei heittele näitä omasta päästä. Kyllä Arto selvittää taustaa ennen kuin näitä kertoo. Katsotaan, mitä muuta se Petrus sanoo. Tavastan saa suhtautua ydinvoimaan. Eli pointti on se, että kun sitä säteilyä on niin kuin joka paikassa, ja sitten se voi olla, jos on tosi paljon, niin se voi olla todella vaarallista. Ja sitten ei niin kuin näe, eikä sitä niin kuin haista. Että jos me saataisiin nyt tässä jostain... Joo, sitä on joka paikassa, kun kerran jokainen toimiva reaktori vuotaa 3 tonnia sisältöönsä vuosittain ulos. Kyllä sitä todellakin on joka paikassa sitä. Mutta se, että sitä on paskottu joka puolella viime 70 vuotta, niin ei se sitä todellakaan terveelliseksi ja turvallisiksi tee. Mutta kyllä Pennanen heittelee legenda. Siis aivan edesvastuuttomasti. Ydinpsykopaatti. Ja mitä löytyy? Semmoinen tappava säteilyannos, niin me ei välttämättä huomatta sitä, siinä voisi mennä niin joitain tunteja, niin kun tulisi huono olo. Että sitten ei niin huomaa välttämättä mistä. Ja se on niin siinä pelottaa, kun sitten niin. Ei niin näe, ja sitten se voi olla vaarallista. Mutta sitten toinen puoli siitä, kun ihmiset muistaa sen, että hei, se ei näe, se voi tappaa. Mut sit... No, Pennanen puhelee pokkana, että Olkiluodon KP-varaston ydinjätealtaassa voi vapaasti uida ja kroolalla, ei ole mitään vaaraa. Siis tämän tyyppinen kaveri, vaikka hyvin tarkkaa tietää, että kun neutroni voi osua veteen, niin se muuttaa vedessä olevan esimerkiksi vedyn, niin 12,3 vuotta säteileväksi tritiumiksi ja deuteriumiksi. Puhumattakaan sitä, mitä se on, sitä neutronivuota tai sitten sitä plutonin huurua, sitä ionisoitunutta pinnalle kuplivaa kuumaa hiukkasta. Kuuma hiukkainen käsite esimerkiksi tuntuu olevan Pennasen sekoilussa aivan hukassa. Katsotaan vielissä. Huomakka, tämä on professoritason kaveri, kun tässä sekoilee. Tämä on suomalainen kulttuuri. Toinen, mitä ei muisteta, se, että se on toisaalta ihan luonnollista. Mm. Että sitä on koko ajan maailmassa. Ja itse asiassa se voi olla niinku ihan niinku jopa hyödyllistä, että sitä on vähän. Se on vielä hyödyllistäkin, että sitä on pikkasen. Se on vaan ihan pikkasen. Se on vähän niin kuin, se vaan tappaa ihan pikkasen. Että se on ihan luonnollista, että väestömäärä pysyy rajallisena. Joo, luonnossa on säteilymateriaalia, mutta kun se on semmoinen systeemi, että kun reaktorista tulee karkulaisia, ja kun se on vuoren verran pyörinyt tuolla luonnossa, niin sieltä se määritellään stukin umpikierroissa systeemissä. Se on osa luontoa, se on luontoon kuuluvaa säteilyä. Tämä on se umpikiaru. Se on tosiaan IAEA:n salaisissa ydinturvalaissa määritetty näin. Että vaikka suora plutoniumtankoja heitettäisiin luontoon, kun ne on vuore siellä ollut, niin sen jälkeen ne määritetään, että ne on luontoon kuuluvia, koska ne on siellä. Sairasta! Että se niinku auttaa luontoa toimimaan niin kuin se toimii. Mm. Että nyt maailmassa on semmoinen yksi paikka, missä säteilee kaikkein eniten. Semmoinen Iranissa on semmoinen niin Ramsar-niminen kaupunki. Joo, mä muistaisin, että se on semmoinen paikka. Oliko siellä kupariteollisuutta on harrastettu ja siinä kuparissa oli tämmöisiä radioaktiivisia komponentteja. Se koko kylä ja kaupunki tuhoutui ja raunioitui sen säteilyn takia. Se on tänäkin päivänä tosiaan äärimmäisen säteilyä paikka. Mutta se oli just nimenomaan näiden kuparipronssimiilujen takia. Siis Malmissa oli niin paljon uraanijohdannaisia ja muita toriumia. Mä en muista, mitä kaikki sieltä löydät. Mutta radioaktiivissa kuitenkin. Katsotaan vielä. Pennanen on liahuletti. Puhele ihan pokkana kaikennäköistä paskaa. Mutta katsotaan nyt vielä. Ja se on kuuluisa sieltä, että se oli kuumia lähteitä. Porukat menee sinne kylpeen ja niin terveyskylpyyn. Ja niitä on pidetty. Ne on tosi terveellisiä. Mutta sitten kun tämä säteilymittaus kehitettiin, niin selvisikin, että itse asiassa siellä paikassa säteilee ihan sikana. Ja ne on kuumat lähteet, on radioaktiivisia lähteitä. Mm. Eli tuon tiedon mukaan, että mitä hän nyt tässä tarkoitti, niin se on todennäköisemmin ollut sitten radonlähteitä.
siellä on luontaista urania, mikä sitten liukenee siihen vettiin. Näitä on erilaisia paikkoja, missä on siis tämmöisiä. Ja niin kuin Oglo Gabonissahan oli niin paljon luontaista urania, että sieltä se suosuartaisi niin kuin spontaanisti fissioon vuosiin miljoonien ajan. Että kyllä näitä paikkoja on. Siitähän tämä taas Pennan ei puhu mitään sitä Gabon jutusta esimerkiksi. No. Ja huomaakaan se pikkumukulla, kun se pyöri koko ajan, että juu, tämä on ihan lasten asialla tämä Pennan. Nämä on sairaita. Kuinka vaarallista ydinvoimaa on tästä sarjasta puhuttu? Mitä paskaa tässä tuntuu olevan? Ja siellä, niin kuin, jos olet vuoden siellä paikassa Ramsarissa, niin saat enemmän säteilyä, kun esimerkiksi Fukushima-onnettomuudessa oli niin kuin ylin raja niille hätätyöntekijöille, jotka meni sinne reaktorin sisään. No ei auttiko sieltä. Siis tämä on, siis kyllä, mä en tajua, kuin tämmöisiä kavereita pidetään irti. On nämä pahoja tapauksia. On nämä pahoja tapauksia. Siis kertaa kaikki. Ja hän ei suostu meikäläisen kanssa kylläkin niin ottamaan niin sanotusti tatamilla yhteen näistä asioista, koska kerran hän heittää tämmöisiä sloganeita, kun hänellä on vaan tänne illuusio. Juu, hän on professori, hän tietää näistä asioista, että kansa hiljaa, että tyhmä kansa kuulkaa. Ja katsokaa tämä naisenkin reaktioita. Joo. Et niillä oli se 250 yksikköä raja, mutta siellä Ramsarissa asuvat vuoden, sä voit saada enemmän kuin se, ihan niin kuin luonnollisesti. Niin huomaakaan nyt esimerkiksi Gabonissa, niin jos siellä Gabonissa, kun se reaktori starttasi, kun se sai vettä, niin siellä olisi kuollut niin muutamissa sekunneissa tai muutamissa minuuteissa ihminen missä paikassa. Eli kyllä luonnosta löytyy tämmöisiä tappavia radioaktiivisia määriä, sen takia niissä ei elämä olekaan. Mutta ei se sitä yhtään just nimenomaan, että ajatelkaa, että se on luonnos esiintyvä reaktio. Ja nyt hän vaan selitti sitä, että kun luonnosta löytyy yksi paikka, missä on tämmöisiä säteilymääriä, niin sinne oikeuttaa, että koko maailman saadaan täyttää paskalla. Onhan siellä nyt hyvänä, että luonnossaara, tosakin oli esimerkiksi se Pompeen punainen, oli äärimmäisen vaarallinen elohopeyhdistelmä, mitä käytettiin maaleissa. Ja heti kun joku rupesi maalamaan sillä, niin henki meni. Mutta ei se nyt sitä oikeuttaa, että sitä elohopea levitetään joka puolella. Siis tämä lähtökohta on aivan sairastella Pennasella. Mä en vaan ymmärrä, että tämmöinen liahuletti, mutta ei se oikein kauheasti tunnu saavan kannatusta se Pennanen. Mäkin katselin, että Pennasen kanavalla paljon tilaajia näy. Että kyllä sen Pennasen illuusioiden läpi alkaa näkemään muukin. Mutta kun hän on miljonääri, niin hän pystyy vetämään tämmöistä showta. Ja mainostaa vielä, että hän on ainuva ydinvoimateollisuuden professori, mikä näitä esitetään julkisuudessa. Totta hitossa, kun 2007 kierrettiin kaikki ydinalan ammattilaisten esiintymiset, siellä ei ole tosiaankin. Ja Pennanen on nyt sitten tullut sen takia, kun Arto Lauri on ainuvana, aitona ydinvoimateollisuuden sisäpiirin ammattilaisena esille, niin Pennanen on, että hänen täytyy yrittää korvata tätä Arton luomaa totuutta hänen luomalla valheella. Ja sitten tähän kuulostaa tosi huolestuttavaa, että okei, sinne ei varmaan katsi mennä. Mutta sitten oli tutkittu, että no miten jengi pärjää siellä, niin ne oli verrannut sitten niinku ympäröiviä alueisiin, missä vähemmän säteä. Ja niitä havaitsi, että itse asiassa no, näillä on niinku vähemmän sairauksia, niinku tuntuu elämän vähän pidempään. Oi taivas. Eli tätä, millä mä nyt sanoisin, tätä 20-luvun illuusiomaailmaa kaupataan ihmisille. Juu, että menkää nyt siis että säteily on terveellistä, myrkkyä on ihan kiva. Se ajatakaa nyt, plutonium on esimerkiksi ihmiskunnan vaarallisin aine ikinä koskaan missään, vaikka ei sitä, se ei säteilisi lainkaan. Joo, ja nyt Pennanen sanoi, että ei mitään, että syötetään lusikalla plutonium ihmisille. On tämä sairasta. Mutta hiukan moni kuin hämmästytä tätä, että tämä Pennasen hysteerikko, niin hysteria, niin ei se oikein valtava imua vielä ole saanut, mutta kyllä se sitten varmaan, kun se joku TV-ota, joku tämmöinen, mutta kaveri tekee niin kuin arkipäivästä tätä atomiteollisuuden, tätä, että juu, kuolema ihan selvä, luonnollinen juttu, että meidän täytyy pyrkiä tähän säteilytappamiseen. Mä kattelin, se on ihan, se kaverilla on täällä oikein, kattokaa täältä, niin mä nyt näytän teille vielä tämä.
Eikä Pennanen on. Ja täällä on nyt vaan, tää on ilmeisesti tämä kanava ihan aukastu vasta, 159 tilaajaa. Miksi tein aloitteen kannabiksen laillistamisesta? Siis hän on kaikissa tämmöttissä, hän oikein popularisoi tätä. Kannabis laillisiksi ensin Helsingissä ja sitten koko maailmassa. Ryhmäpuheenjohtaja Helsingin budjetista vuodelta. Mitä saamme 2,5 miljoonan asukkaan Helsinkiin? Minne ydinjäte laitetaan ja onko se turvallista? Lapinlahti, Tehila, Auramo. Pennan esiintyi siellä. Lapinlahti. Oi taivas, on se kaveri. Kuinka vaarallista ydinvoimaa. Se on koko ajan tätä ydinvoimaa ja kannabis näkee. Se on ottanut, tässä näkee suoraan, että se on ensin yrittänyt tätä ydinvoimaa, mutta se ei oikein ota se mediaseksikästä, niin nyt hän on siirtynyt tähän kannabikseen. Laillistamiseen. Todella vaarallinen tapaus. Huhu. Mä täytyy sanoa, että edesvastuuttomia ihmisiä mä olen nähnyt, mutta niin, mikä vampyri hän sitten onkin. On uskomaton kaveri. Miten saamme 2,5 miljoonaa asukasta Helsingin 2090? Siis tämmöistä juuri, että kaikki vaan sinne Helsingin. Hän on niin kuin joka asiassa väärässä. Hän on oikein tämmöinen Petre Volksi tämmöinen näin. Huhhuh. On oikein oksettava tapaus. Ajattelin, että tehdä tästäkin juttu. Kyllä mä olen tehnyt Pennasesta ennenkin juttua, mutta mitä enemmän mä tutkin, niin sitä likaisempaa hänen likasanko journalismi saa. Ja mennään eteenpäin. Nyt oli muuten 29. tammikuuta 2021.